toiseen mieheen. Fastillahan on ollut jotain pieniä vaivoja tämän kilpikätensä kanssa. Hän satutti sen edellisessä ottelussa ja sinne ainakin Granlundkin suuntasi laukauksen. Sitten tulee vasta hyökkäys Pääjärven nopea kuti ja Pääjärvi yllättää Vehasen. Pääjärvi yllättää Vehasen. Näin sen sitten nopeasti tulee, kun sieltä maalintekijä tulee. Hän yllättää Vehasen täydellisesti. Vehanen pudottaa polvilleen ja sinne yläkulmaan menee laukaus ja Ruotsi menee finaalissa 1-0 johtoon Magnus Pääjärvi maalin tekijänä. 7.40, se tuli kuin salama kirkkaalta taivaalta. Ja näin Magnus Pääjärvi, toinen maali tässä turnauksessa ja Ruotsi 1-0 johtoon. Todella hieno kuti aivan yläkulmaan ja siinä on suomalaispelaajan mailakin sen verran. Saattaa olla, että se ottaa vähän jopa kimmoketta siitä Lasse Kukkosen mailasta, mutta niin se vain on, että ylivoiman jälkeen välittömästi Ruotsi menee ottelussa 1-0 johtoon. Suomen ylivoiman jälkeen 1-0 johtoon. No niin, sitten on alettava rakentamaan uusia paikkoja. 2 kertaa kiekkoon viivalla. Tilanne aikaa vielä ruotsalaispelaaja sulkee kiekon siellä alleen ja sitä sitten siellä miehissä kaivetaan. Ja lopulta sitten ruotsalaispelaajat kaimivat sen pois sieltä omalta alueeltaan. Immonen kiekossa saa peränsä sinne sitten Rickard Malini. Vielä kertaalleen päästään hyökkäämään. Immonen tulee hyökkäysalueelle. Pistää sinne kiekon Mikko Koivulle. Koivu, häntä painaa Jimi Eriksson siinä laitaa. Sitten Pesonen pelaa vielä kiekon viivalle. Se tulee Immonen esiin ja Immonen lataa. Ja siellä on 7 sekuntia ennen erän päättymistä. Jarkko Immonen tulee siihen B-pisteen kaarelle ja antaa kanunansa laulaa niin, että se kuuluisa helinä kuuluu jälleen ja tuleehan se sieltä vihdoin ja viimein ja Viktor Fast on yllätetty. Loistava Jarkko Immosen kuti. Ensin sinne leivotaan Mikko Koivu laitaan. Janne Pesonen siirtää kiekon Jarkko Immoselle. Ja katsokaa kuinka Kaasanen mies tulee sieltä esiin. Kylmän viileästi. Kädet eivät tällä miehellä tärise. Vaan veto lähtee. Ja siellä lepää. Peli on finaalissa 1-1. Jarkko Immonen hieno maali. Ja mikä parasta. Se tulee 7 sekuntia ennen erän päätöstä. Ja Tuomo Ruutu. Kukapa muu on siellä portsarina maalin edessä hääräämässä ja on varmasti edessä siellä, että Fast ei näe kunnolla. Jarkko Immosen 9. maali tässä turnauksessa. Matias Sjögren, Nokelainen menettää kiekon, sitten painaa perään Pihlström tulee röyhkeästi esiin ja Pihlström loistava syöttö ja Petteri Nokelainen iskee Pihlströmin loistopassista 2-1. Pihlström riistää kiekon ja tarjoaa Petteri Nokelaiselle. Ja MM-kisojen ensikertalainen räppää ensimmäisen maalinsa tässä turnauksessa ja tekee kyllä makeaan paikkaan. 42-35 Petteri Nokelainen räväyttää täällä suomalaiskannattajat pois paikoiltaan. Vielä kerran kiekon siirto. Siinä jälleen loistava karvaus keskialueella. Katsokaa Pihlströmin syöttöä. Pihlström tarjoilee ja sinne naputtaa Nokelainen. Naputtaa yläpörsään niin, että helisee ja Suomi johtaa ottelua 2-1. Olipa makoisa alku, Pihlströmin jalat käyvät siinä kuin sillä kuuluisella entisellä sinisellä bussilla, jossa ei jalkoja ollut ollenkaan, mutta se moottori oli hirmuisessa kuin kapteeni Mikko oli sillä kuuluisella karkumatkalla. Se karkumatka pysähtyy kuitenkin ohilaukauksesta Daniel Fernholm ja sitten Juha-Matti Aaltonen riistää kiekon sieltä väellä ja voimalla ja Suomi panee painetta sinne ja sitten on kiekko maalissa! Kiekko maalissa! Kiekko maalissa 3. kerran peräkkäin ja Ruotsin puolustajille lyödään hirveää painetta tällä hetkellä. Sinne lyödään sellaista painetta, että kavereiden kädet tärisevät. Ne tärisevät kuin ensimmäisillä treffeillä sillä nuorella miehellä, joka kyseli, että joko saa pitää kädestä. Niko Kapanen lyö 3-1. Toinen maali tässä turnauksessa ja Niko Kapanen lyö 3-1. Katsokaa mitä Fernholm tekee. Voi äiti sentään, kaveri tulee päälle, sitten tulee Komarov, sitten tulee Aaltonen ja sitten tulee PAM ja sitten tulee 3-1 Suomelle. Suomi johtaa 3-1. Oi. Ottaako Per Borcho aika lisää? 3-1. 3-1. Sanotaan vielä kerran 3-1 Suomelle. Peliaikaa 16.39.
Suomella aloituksessa Jarkko Immonen. Ruotsin aloittajaksi Louis Eriksson. Tedenby vaihtaa toiselle puolelle, koska omaa hyvän laukauksen pomppukiekko, jonka jälkeen kiekko riistetään. Granlund tulee punaviivan yli ja pelaa niin kuin pitääkin. Pelaa Pesoselle. Pesonen painaa sinne ja Pesonen lyö loppuniitin. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. Nyt se on selvä asia. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. 3.19 ottelun 3 erää jäljellä. Mikään ei tule enää eteen. Kukaan ei tule enää eteen. Janne Pesonen iskee 4-1. 56-41. Mikke Granlund tarjoilee. Janne Pesonen lataa koko voimallaan, koko taidollaan, koko tahdollaan. Harhauttaa Viktor Fastin ja iskee Suomelle 4-1. 3.19 on peliaikaa jäljellä. Tämä on valtaisa joukkue. Tämä on valtaisa joukkue ollut tässä turnauksessa. Ja nyt se alkaa sitten saada sen lopullisen kiitoksen. Kiekko Suomesta pääsevät väliin. Sami Lepistö taklataan. Suomi pääsee kuitenkin vasta hyökkäykseen. Poikittaisyöttö Mikko Koivulle. 2,5 minuuttia aikaa. Ruotsi on lannistunut. Mika Pyörä lataa! Se on lopun alkua! Se on lopun alkua! Suomalaiset iskevät 5-1! Ja tämä on nyt sellainen löylytys, kuulkaas ystävät rakkaat! Täällä yrittää Kai Kunnas hypätä kemppuun. Se on sellainen löylytys, että siitä ei parempaa virttä enää voida saada aikaan. Tanssit ovat alkaneet. Katsokaa tätä tanssiriemua. Suomi iskee 5-1. 2.44 peliaikaa jäljellä. On menossa kolmas näytös. Mika Pyörälä 57-16 on menossa kolmas näytös. Tähän ovat suomalaiset tehneet nyt sellaisen libreton, että siellä ei ole sinikeltaisella mitään mahdollisuuksia. Kruunun kurssi romahtaa. Sieltä tulee Pyörälä ja Viktor Fast on todettu myöskin tavalliseksi kuolevaiseksi tässä ottelussa. Nyt saatte nauttia, nyt saatte riemuita. Ja sitten Sjögren laukoo, saman tien Lajunen. Sieltä tulee sitten seuraavaa tilannetta. Lajunen painaa perään. Vajaa minuutti peliaikaa jäljellä. Pihlström! Tämä on valtaisaa ryöpytystä! Tämä on ryöpytystä! Tämä on isku! Se ei ole isku vyön alle, se on isku maaliin! Antti Pihlström iskee 6-1! Valtaisaa peliä. Jokainen kuti menee häkkiin. Tämä on ilmiömäinen näytös Suomen leijonamiehistöltä 6-1. 56 sekuntia peliaikaa. Miettikää, 6-1 on taululla. Ja sieltä tulee seuraava maali. Lajunen tuo kiekon. Pelaa sinne ja sieltä Pihlström napauttaa kuin konsanana 2008 kisoissa, jolloin Ruotsia vastaan iskettiin oikein toden teolla. Ja sitten alkaa tuuletus myöskin vaihtoaitiossa. 56 sekuntia Suomen toiseen maailmanmestaruuteen. Vielä kerran vedetään, vieläkö menee seuraava? Suomi ottaa loistavan, maagisen, ihanan, uskomattoman voiton, joka on todennäköisesti numeroissa 6-1, ellei tule sitten vielä jotain lisäeväitä sieltä. Ei sieltä mitään enää tule. 92 Ruotsi voitti, 94 Kanada voitti, 95 Suomi voitti, 98 Ruotsi voitti, 99 Tsekki voitti, 2001 Tsekki voitti, 2007 Kanada voitti ja 2011 Suomi voittaa historiansa toisen maailman mestaruuden. Ja millä joukkueella, millä näytöksellä, millä energialla, millä itseluottamuksella tämä leijonamiehistö on pelannut. Vihdoinkin se on totta, vihdoinkin se on totta jälleen. Tässä vaiheessa voisi melkein sanoa legendaariselle Junnu Vainion pojalle Ilelle, alahan Ile tehdä sieltä uutta laulua. Tässä voisi olla ensimmäiset värssyt. 11 kesää mä tätä himoitsin. Sitten tuli päivä toukokuun. Koivun, Immosen ja Granlundin. Pistä Ile siitä laulua liikkeelle. Siitä se lähtee. Minä olen sanotuksen amatööri, mutta olihan siinä jotain, vaikka oli vähän sellaista kotintintti-kieltä pikkaisen. 12 sekuntia maailman mestaruuteen. Patrik Berglund, ei siinä mitkään auta enää
riistää, Suomi riistää kaikki kiekot pois. Suomi vie maailman mestaruuden, sieltä tulee vielä kerran Ossi Väänänen. Sekunnit kuluvat ja hyvät suomalaiset, Leijonan miehistö, toinen maailmanmestaruus. Se tulee tässä loistavan, uskomattoman määrätietoisen esityksen jälkeen. Ja numerot näette taululla, ne ovat 6-1. Ei jätä selittelyille sijaa. 2-1 Petri Nokelainen, 3-1 Niko Kapa, 4-1 Janne Pesonen, 5-1 Mika Pyörälä ja 6-1 Antti Pihlström. Vihdoin ja viimein se on totta. Vihdoin ja viimein se on totta. Vuonna 1995 silloin se tapahtui. 16 vuoden odotus on päättynyt. Se on päättynyt. Se on päättynyt. Se on päätetty. 6-1 on taululla.